Tänään on sitten eka työpäivä. Niin pitäähän siellä olla reilusti evästä. Tuossa ei ole jaffaa, mutta siinä on tota omenamehua ja tuolla pitäisi jonnekin asti pärjäillä ja tietty, tuosta pitää laittaa vähän samantyyliset kuin tuossa noin 6 tunnin päiviä näillä näkymin olisi. Ei sitten tiedä, että saisiko sen 7 tunninkin päivän. Se olisi ihan ok kanssa välillä. Perjantaisi olisi sitten 6 tuntia. Eiköhän niistä näillä mennä eteenpäin. Ja sitten tietty vielä tästä pitää ottaa yksi